kiehuu kaikkialla, monen torpan ovella se nytkin karjahtaa. Ja se oli vielä eka pätkä. Kuinka hyvä pakki? Se tappaa itsensä vielä. Niin. Kai se on nyt ei oo raja. Se on vissiin vähän siirtynyt. Siitä jos ei mene se. Ei vaan on se aika siistiä. Merkki. Nyt siirtäkää. Menee pari. Melkein se nosto voi olla se. Meitä tulla tässä. Meni. Merkki tulee. Tohon noin. Niin, mutta eikö Ei pakko, se on pitäisi pakko silti ajaa tuolta. Nostat sen siitä. No se liikkuu sit varmaan just toi yksi ihan huolella. No ei se liikkuu. Alaspäin. Kato kuinka leveä se Sammu Nyt nosti. nosta, nyt nosta jos meinaat nostaa. Nyt mä oon hävinnyt siinä 5 minuuttia. No joo, mut sä oot 7 minuuttia takana valovissa. Oi, pörkö. Se on paljon. Aika hyvin sai. Pyörän meni. Kohta jos se karkaa nyt äänen, niin mihin mä joo. Mä nostan sen sun merkkiä ei joudu uudestaan. Ja